Huhu. Tuo rupeaa oikeesti vähän jänskättää. Mitä tää nyt tapahtuu? Heteroni on siellä. Joo, mut mitäs me nyt päästään sinne? Koska tostahan me nyt ei päästy sinne. Niin, eli mehän nyt mennään sit niin, siitä isosta. Ja se on auki. Aukasiko mä sen mukaan? Mun mielestä en. Through here? You are coming through so strong. Darling, use this HRA to lock the door. I have to rip it off to get in. Are you sure? Okay, I'll be there. Hang on. Se olisikin aika paha, jos niinku Polaris olisikin oikeesti pahis. Tai Hedron, mikä hän nyt onkaan. Ja se olisi jotenkin käyttänyt meitä hyväksi. Mä en jotenkin jaksa ehkä uskoa sen. Hi. I made it. The hole in your room is a hole in you. You gave it, we let you into the hole in you! You have always been here. The only child. A copy of a copy. Okay. This was a mistake. Mitä tapahtuu? Oliks tää nyt joku Dylanin masterplan? Musta tuntuu, et joo, ehkä. Cleanse the siphons. Okei. Okay. Onks tää nyt joku tämmönen niinkun... Et täs pitäis edetä. Tää vähän jotenkin haisee saas, että täs pitäis edetä. Okei, ei tohon kyllä tullu mitään vihuja nyt samaan aikaan vissiin. Et ehkä se riittää, et niinkun... Tavallaan tuhoo... ...tietyt vihut ja sit voi rauhas käydä. Oh. Rauhas käydä cleansa. Mikä on aina hyvä, koska mä jotenkin struklaan sellaisissa, missä niinku... Pitäis jotenkin edetä, vaikka vihuja tulee. Okei, mitäköhän nyt tapahtuu? Koska noita leijuvia tyyppejähän nyt on niin paljon, että... Okei, toi vielä ilmeisesti pitää hoitaa. Olettaisin. Okei, täällä on mut tyyppi. Tänne nyt tulee vihui vähän enemmän. Mä en tiedä tarkoittaa, just mä menin sanoa, että eikö toi tupla tai tupla, mikä ihmeen tupla. Ai! Plussa tarkoittaa just sitä, että täällä on toi hiilipalluri. No, tuhoudutko? Ai. Nyt on pakko heittää shield. Joo, sit voi ruveta. No totta kai mä mäiskin nyt tohon
En mä nyt osu mihinkään taas. Ai saatana. Okei, mä en oikein tiedä mitä mä nyt tekisin näin, koska näyt ei vaan tottele. Noni! Hyvä! Vielä toinen. Älä tuu. Vähän voi juustoa. Noniin. Mä en tiedä millä logiikalla noin toimii noin, että mit osuu vai ei osu, mutta... Oi voi voi voi. Tää ei muuten oo varmaan viimeinen vielä. Mä katsoin, että niitä on tuolla ympärillä vielä vaikka kuinka paljon. Joo. Okei. Ja mä vähän pahaa pelkään, että jos me kuollaan nyt tässä, niin me joudutaan ihan siis super kauas. Tää voi olla aika nihkeä tilanne. Sitten vähän tuntuu. Musta vähän tuntuu, että voi olla aika nihkeä juttu, jos kuolee. Mikä lisää kuumotusleveleitä siihen, että onnistuisi ja pelaisi hyvin ja taitavasti. Minkä takia tohon ei muka osu? Näin se on ihan minne. Ooo, deputy agent, joku kakkapylly. Mä väitän edelleen, että mun tyyli siinä, että mä otan kaikki muut pois ensin. Ennen toista isoa kaveria on ihan toimiva. Okei, sulla on näit. Niin totta, niitä voi poimia vaan tolleen maasta. No tämähän nyt helpottaa asioita siis tosi paljon. Niin se meni. Kuoliks? No ei se kuoli. Mä tulla. Oh. Kiva kun sä oot siellä takana, se siis hyödyttää myös mua. Joo, tämähän nyt oli ihan lasten leikkiä tämä. Oi. I didn't see you guys. Ei tähänkään nyt ei taas osu. Osu. Taisi vissiin vahingossa vaihtaa asetyyppiä. Oi. Vähän kyllä jännittää siis senkin puolesta just, että ei kuolla. Tääkään ei oo vielä viimeinen. Ehkä seuraava ehkä voi olla viimeinen. Oliko viimeinen? Ei ollut, joo. Mä veikkaan, että toi on ehkä viimeinen. Sitten mä en tiedä, pitääkö mun taistella noita kaikkia vastaan. Pitää clearata platformin reuna ennen kuin voi mennä. Jännittää. Tässähän nyt ei ole juuri mitään suojaa, että nythän me ollaan aika exposed. Joo. Juurikin näin. Totta, mitäs helvettiä me nyt tehdään sitten? Tuntuu, että tää kilpi oli nyt ehkä virhe. Joo, meidän on pakko päästä tonne ylemmälle platformille, vaikka siellä on kyllä huono tienssi. Ai. Joo, nyt ollaan aika paskassa tilanteessa. Nää on näitä kestäviä tyyppejä. Joo, ja niitä on kaksi. Joo. Vähän nyt on hyvin huono tilanne. Oi jäi, sieltä tulee joku vissi. Ai, nyt pitää päästä ottaa helttiä. Ooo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 o
Okei, sä oot siinä. Joo. Selvä. Selvä juttu. Se tippui jonnekin alas. Mut se ei vissiin vielä niin kuollu, vaan se tippui jonnekin. En tiedä. Okei.
Tarviiko mun tappaa näitä kaikkia vai voiks mä vaan mennä hipelöimään tätä? Tää voi olla virhe, mutta... Reach portali! Se taisi itse asiassa kuolla silleen niinku ilman, että te... Joo, eli nääkin kuoli. Yes, let's go! Hoo, se oli muuten, toi oli muuten oikeesti aika tiukka tilanne, mut mä en tiedä, onko mä pelannut tässä videopelissä hirveen hyvin. Musta tuntuu, että mä oon ehkä kuollut aika helposti silloin, kun mä oon kuollut. Mutta tota, mä väitän, että toi oli multa ihan silleen hyvä pelaus. Väittäisin näin. Mitä tapahtui? Poster comes down and there's nothing there. It's just the cell and death. I was wrong. There was never anything there. What? Hello? Dolores, are you there? Please. No, can't let this happen. Please. Let me sleep. Please. I just want to sleep. Now let me sleep. Anteeks? Mitä? Hei, et sä nyt taas tee tällaista. Hei, pelaa Dea. Hei. Hei. En tiedä, onko ollut... Koska siis Alan Wakeissähän oli ihan sama juttu, mistä mä oon silleen kyllä aika pettynyt. Oli se, että... Ei, mitä nyt tapahtuu? Ei, tää on... Okei, you got me! You got me! Okei, nyt täytyy sanoa, että nyt mä menin helppoon, koska Alan Wakeissä oli sama juttu, mutta mä menin helppoon. Mä myönnän nyt. Okei, mä myönnän. Okei, krediitit, mutta silti mä sanoin, että Alan Wake 1, se DLC-systeemi oli ihan paska. Koska siis tähän nyt ei ilmeisesti loppunut. Why do they keep you around? Federal Bureau of Control, how may I help you? I need those field reports typed up and in management's hands first thing tomorrow. The Bureau is the best at what it does. Protecting everyday Americans from farm threats. There's the new girl, standing around daydreaming when she should be getting work done. Who the hell does she think she is? The director? Take control. Tidy up the coffee cups, deliver mail, scan the forms. Joo. Mä annan nyt krediitit, mut sanotaanko, että jos ei olisi sitä Alan Wake 1 kokemusta takana, niin mä en olisi ehkä ollut niin silleen, että mitä helvettiä, ei taas tällaista. I will get it done right away. You're dismissed. Anything for the Bureau. Mikä siellä on? Mä katsoin, että se liittyy siihen laukkuun, mutta esimerkiksi siellä. I've got nothing more for you. No problem. Ja mä vaan jotenkin naurattaa sit, kuinka niinku voimakas reaktio mulla tuli siitä silleen, että... Ei kai taas oo tehty silleen, että niinku peli jää ihan kesken ja tota DLC:ssä sitten vasta tarina loppuu. Let me know if you need anything else. Okay. Deliver mail done. Häh? Ai ei ollut done vai? I'll take care of it.
Ei saa. Oi, jotakaa mitä ei saa tästä. Minkä takia, että kukaan muu ei tee tällä mitään? Ei helvetti. Kunnon toimistorottailu. En nyt siis tässä kohtaa en kyllä niinku kommentoi mitään siihen, että mikä nyt on totta ja mikä ei ja mikä liittyy mihinkin, mutta tota... Okei, okay. Mä oon kaikkia tehnyt yhden. Okei, okay, täällä on joku punan. Deliver the director's mail to his office. Better her than me. Are you sure you are not lost? Maybe you can find yourself in the director's office. Mm-hmm. Oh, great. I was just waiting for my mail. Just leave it on the desk there, please. See, you're the new girl, right? Well, welcome to the Bureau. We're glad to have you on board. And you should be proud. We do very important work here. Oh, and don't worry about starting at the bottom. I wasn't always the director, you know. My bureau career began as a lowly agent. Those were the days. I never dreamed I'd one day be sitting here, an old man in this big chair. Like they say, when you're pushed upwards, you end up out of your comfort zone. Please, take the outgoing mail as well. Yeah. Very good. Taivastus tulee ihan kohta. Mut siis onko nää aina ollut jotain tällaisia postijuttuja, koska mä... Eiks näitä ollut ympäri ämpäriä? Mä oon luullut, että nää on jotain... Ihan jotain muuta. What is happening? I don't like this. No, this isn't me. I'm not me. I can't. You. Oh, I've forgotten something. I can't think. Oh, I'm lost. Kelly. Where are you? I can't feel anything. I don't want to be alone here. Where am I? What is this? Why won't it end? Wake up, please. I want to go home. Joo, mä en ees nyt lähe silleen arvailemaan, että mikä on homman nimi. Tarviiko mun... Nythän mä voin ruveta perseille, eiks niin? Näillä on it, eiks niinhän on? Joo, niin on noi heteronit. Jee, joo, te ette oo enää ihan normaaleja. Mhm, joo. Tos kohtaa mä hyväksyn kyllä niinku läpiklippaamisen. Onko Director's Office nyt se place to be, niin sanotusti? Onks tää ahti taas? Oh. You should keep trying. You are getting closer. I need to go inside. I need to keep moving. Onneks ahti on meillä tuomas vähän tällaista niinku... posia. What do you want? Go away.
näköjään. Ahti, mitä nyt? Ahti, auta! En päässyt sinne. Mä mietin, että pitääkö mun sit kumminkin tavallaan tehdä noi täskit. Vaikka tää nyt on muuttunut sekoiluksi. Joo, koska eihän tää nyt oikeestaan oo kyllä. Joo, no ehkä mä nyt nielen ylpeyteni ja rupeen taas hommi. Mä en kyllä ymmärrä, miksi nää ei toimisi, tai silleen niinku, niin. Miksi ne vois vaan, miksi ne pitää yks kerralla. Sitä kuitenkin kaikki ihan samanlaisia. Ah, nyt mä sain taas tän. Noniin. Niin, eli se pitää olla vaan niinku aina, joo. Ja mä mietin kanssa, että pitääks mun taas olla vaan toi niinku maili mukana. Yep. We've been invaded. I must act. I have a plan. An answer. I'll take the slide projector to the nostalgia department. I'll turn it on. I'll bring the hiss in. I'll fix this. I can hear them. Plotting against me. We've been invaded. Corrupted. I've lost Darling. He was the first to go. He's been exposed to Hedren's resonance. It controls him now. It controls everyone who wears the amplifier device. I ordered them not to use the damn things. They didn't listen. Hedren corrupted the Bureau. They'll never be people again. They're either dead or they're monsters. I'll stop them. I have a secret ally. The Nostalgia Department. I have my own slide for the projector. I took it. A memento. In ordinary. After the girl burned them. It's burnt, but it'll work. The hiss will save us all. I, lost my train of thought. It's confused, like somebody, you know, switching channels too fast. I see so much, but it's too fast. On the expedition through the slide, something got into my ear, and it hurt at first. But then it didn't. Started as a distant whisper, like something you hear in a dream, like a faraway voice calling you to wake up. I'd open my eyes with those words still on my lips. See, in the dream they had made perfect sense, but awake they're like a foreign language, already forgotten. Then the sense of loss hits. Like losing a child. Like losing yourself. You see, I was being taught a song. A poem. A prayer. That would light up my world and make me break through. Make all this pain worth it. Something once lost was found, and it made a home in me. A spring with, like, waves carving me, and making me see. And it grew until it filled me. And I receded deeper into myself. Into this office,
locked in this oldest house, which is my aging body. I stared in awe through the peephole, and I was filled with knowledge and made better. You know, I often feel like I'm being watched. Yeah, like there's someone watching me. They can see me, but I can't see them. I remember it was like this dream I had last night. See, there was this man, here, in this very room. And then, well, sometimes he was a plumber unclogging the drain, and well, because there was a fish stuck there. Yeah, a big fish. But sometimes he was an old god. You see, and he had put the fish there in the first place to keep the waste. There was rising waste from leaking out, so he was he was conflicted. But he knew many things. But he was also sort of senile like me. It was more like a riddle or an omen. It wasn't a very good one or an interesting one, but I get so confused so easily. Joo, mun on ihan siis super vaikea. Seurata mua rupee vähän sillä jotenkin silmä luppaseen, vaikka tavallaan mielenkiintoista, mutta et jotenkin follow everything that's happening. Aika pitkää rämpläystä. Joo, se vissi loppui siihen. I won't let them win. Siis, miksi se näytti vähän Dylanilta? Siis mun mielestä Trench näytti vähän. He let them in. I have to remember the hiss. The hiss is the enemy. This is all inside my head. The hiss burrowing in. I'm trapped in here. They're taking over. Aa, eli onko tää nyt niinku, kuvaako tää sitä, miten hiss ottaa valtaa? Ei, ehkä. Mä en tiedä. What am I doing? Ja tämähän nyt on aina nopein tehdä, tai aina, mutta se deliver mail on ihan super hidas, niin jos se riittää, että me tehdään yksi täski, että me saadaan sen. Niin... Taitaa varmaan jakso vähän venähtää, mutta ei nyt vaan kyllä tällaisia kesken kaiken kyllä lopettaa. En mä usko, että tää peli varmaan vielä ehkä kumminkaan loppuu, vaikka ollaan kyllä loppupuolella ehdottomasti, mutta tässä varmaan jonkunlainen vähän erilainen loppuratkaisu tulee. Hetkinen, mihin sitä piti mennä? Okei, okay, no niin, no tää nyt on tietysti muuttunut. Okei, no mistäs me nyt sit päästään? Aha, Dylaninkin alkaa olemaan vähän heikossa hapeessa. Okei, täältä. No. Oliko se? Tai sitten se ehkä olla ihan samanlainen, mutta... I will fight this. I will find a way to push them out. Ahti, anna rohkaisun sanoja. Welcome back. I knew I chose a good assistant. I need my gun. You want this to be true? You stand around
Mä mietin, että haluanko mä kuunnella tätä ramblingia, että niinku... This is my mess to clean up. My fight. No one else's. I am the director. Hello. This is Dr. Casper Darling. I have a classified message for the director of the Federal Bureau of Control. I have sad news. Hedren is gone now, but it was not a source. It was a catalyst. Do you understand? You must go to my office, the endgame. It will be revealed. Ollaankohan me edelleen siis niinku... Niin, mikä on totta ja mikä ei. Mä itse asiassa kattonut äsken, että toimiiko siis... Toimiko tota... Kartta äsken. Et ollaanko me nyt taas niinku NS in the real? Niin ne on kaikki meitsejä. Okei, okay, no. Sehän on kiva. Ku, tavallaan mä olisin voinut ihan hyvin lopettaa tohon, mutta tota... Kun mut ehkä vähän silleen... Okei, mä en pysty käyttämään ainakaan nyt skillejä, eikä mulla ole asetta. Okei. Tänne mä pystyn avaamaan. Ja tänhän mä oon ollut aikanaan. Okei, eli ei pysty käyttämään aseita, en pysty käyttämään skillejä. Hei, no täältähän löytyi meille ulospääs. You're gone. Dead. I can't feel you. I can't. This is what Dylan wanted all along. Something, I can feel it, but I don't know what. The motel is a place of power, of change, a place to pass through, connecting everything. This is a dream inside my head. Why shouldn't it take me anywhere I want to go? Mun niin tekisi mieli lopettaa tähän. Tai siis niinku tavallaan ei tekisi mieli, mutta tavallaan tekisi mieli. Ottikohan se savei siihen? Vitsikö tässä pelistä löytyy? Mä lopetan tähän tällä kertaa. Uskokaa tai älkää, niin siis ihan uskomattomaan. No ei, kai tää nyt cliffhangeri voi olla. Mut lopetetaan tällä kertaa tähän. Kiitoksia oikein paljon seurasta. Minä olin Tikru Kakkonen. Tässä oli paljon vastauksia sisältävä erinomainen sessio kontrollia eteenpäin. Ja siis... Niin. En mä tiedä, onko tässä nyt sille mitään hirveästi muuta lisättävää. Paljon sanottu session aikana ja siis niin kun... Joo, siis tosi mielenkiintoista nähdä, että miten tää peli loppuu. Ja just tavallaan, että miten niin kun DLC:t ja muut kytkeytyy tähän. Siis ihan superhauska toi lopputekstihomma, mistä mä vedin. Siis varmasti kuulin jo äänestä, että vähän lähti oikeesti, oikeesti nyt tietysti vihainen ollut, mutta vähän silleen kierrokset lähti ehkä nousee, että eikä nyt taas samalla tyyliä kuin Alan Wakeissa. Mut siis menin halpaan. Voin myönnän sen, uskoin, että uskoin sen 10 sekuntia, että lopputekstit tulivat.
siinä mielessä propsit, sitä käytetään vähän sellaisena komediallisena juttuna yleensä, mutta nyt meni kyllä ihan täydestä meikäläiseen. Ja tota, ahtia saatiin alkuun ja hyvää settiä siellä, ja joo, siis tosi mielenkiintoista, mä vähän väkisin puskin tälle päivälle, tai väkisin, mutta mä varmaan ehkä koitan nyt, julkaisuaikataulut, mutta koitan vielä yhden session saada kuvattua ennen kuin mä lähen tosiaan porukoilemaan siellä viikon, että sais tätä mahdollisesti jopa pelin loppuun, en tiedä, kysymysmerkki. Se olisi aika kiva, jos saatais pelin loppuun, se olisi oikein loistava siihen lopettaa. Mutta se voi olla, että tosiaan tämä jakso, niin en tämän jakson kommentteja kerkeä näkemään ennen seuraavan jakson kuvaamista. Pahoittelut siitä. Se on yleensä semmoinen, että vaikka nyt ei yleensä hirveästi välttämättä kommentteja tuukkaan, mutta se on mun mielestä kiva aina odottaa tavallaan, että ei nauhoittele hirveän montaa niin kuin sessiota etukäteen. Että kumminkin on mahdollisuus sitten sellaiselle vuorovaikutukselle, jos teillä katsojilla semmoinen fiilis on. Ja jos on fiilis, niin jättäkää tosiaan kommenttia tulemaan ja peukkua tulemaan. Mutta tosiaan tästä jatketaan ensi kerralla. Mä koitan tosiaan saada nauhoitettua seuraavan session vielä ennen koneen ulottumattomiin matkaamista. Niin saatais vielä ainakin yksi sessio. Mahdollisesti viimeinen sessio. En tiedä. Mutta ei sen muuta. Nähdään seuraavien jaksojen parissa. Se on morjens!